gonna feel like I'm getting glass shoved down my throat every time I swallow. Before I become a patient, I need to do this. Haluatko nähdä jotain kaunista? Vitun nujaa! Ottakaa noita kaurakeksejä. Ottakaa, tarjoa vieraallekin. No. Unelmoi maailmasta ilman sotaa. Maailmasta ilman nälkää ja sairauksia. Maailmasta ilman sosiaalista eriarvoisuutta. Unelmoi maailmasta. Ilman ihmisiä. Kulta, anna nyt vaan ne avaimet. Anna. Aha. Et niinku Tupperware kutsut. Aloe verat ja naisten saunahillat voidaan järjestää. Mut sitten kun mä niinku tuon tänne jätkiä, niin kaikella kunnioituksella, Pirkko, mut sä oot aina ollut vähän tollanen